Tässä toimintaohjeet jouluksi! Peseauto, siivoauto, imuroi, autohuolla, auto, katsasta, auto! Imuroi lattiat, puistele matot, moppaa lattiat, moppaa seinät, moppaa katto! Osta lahjat lapsille, puolisolle, kummilapsille, asiakkaille, sukulaisille ja niiden lapsille, koiralle, kisalle ja vittu vielä kultakalalle! Osta silliä, lohta, tiliä, lipeä, kalasika, savukala, suutari, lota, helvetin joululippua, vaikkei kukaan ees syö sitä! Osta kinkku, paista kinkku, sinappia, perunoita, kastiketta, salatia, hirvenlihaa, poronlihaa ja vitunmoinen kalkkuna. Ja jotain terveellistä, vaikka hedelmiä, joita ei kukaan syö, saatana. Leivo piparit, leivo tortut, leivo pullaa, osta 10 rasiaa konvehteja. Osta joulukahvia, teetä, kahvimaitoa, puuromaitoa. Osta riisiä, osta sokeria, kanelia, rusinoita, keitä riisipuuro. Käy kirkossa, käy hoitokodissa, käy parturissa, käy hautausmaalla, unohda varata joulupukki. Osta pukin naamari, pukin puku, lahjasäkkejä, vähintään 5, että kaikki roina mahtuu säkkiin. Syö kuisika, vedä luottokortit